No hei, mä oon Karita Forsgren ja luen nyt tänään tästä Aikaketut-romaanista neljättä lukua, jonka nimi on Papittaren päänsärky. Älä toista astu tuolla tavalla Apollon eteen, temppelipalvelija sanoi ja potkaisi Niko Ahman ulos pyyttiä Papittaren temppelistä. Niko onnistui juuri ja juuri olemaan suistumatta viereiseen piikkipensaikkoon. Kivitessään takaisin kivetylle polulle Niko kuuli tutun äänen, eikä hän ilahtunut siitä. Moi Niko, lensit komeasti, taisit munata itsesi kunnolla. Se oli Tiina Kettu. Niko ei vaivautunut vastaamaan kommenttiin. Hän pani kyllä merkille, että Tiinalla oli yllään tavallisen teepaarin ja farkkujen sijasta kreikkalaismallinen pitkä vyötytty hame, vai leninkikö se oli. Kiton oli räysky sanonut. Niko muisti äkkiä, että hänellä oli itsellään samantapainen olkapäältä solilla kiinnitetty vaate yllään, vai vähän lyhyempi. Niko ei olisi ikin maailmassa kuvitellut suostuvansa pitämään hametta varsinkaan julkisella paikalla. Mutta räysky oli vakuuttanut, että kaikilla muillakin tällä aikakaudella oli samanlaiset vaatteet. Vähän barbaariorjat käyttävät housuja, räysky oli sanonut. Minä en lähde koko paikkaan, jos siellä pitää miesten laittaa hame päälle, oli Sonninen todennut, ja Niko oli ollut samaa mieltä. Ei se mikään hame ole, räysky oli yrittänyt suostutella. Sitä sanotaan kitoniksi. Sotilaillakin on sellaiset. Sitä paitsi en usko, että siellä tulee ketään tuttuja meitä vastaan. Niko oli lopulta suostunut ja nyt piti tietysti Tiina Ketun nähdä hänet näin. Mutta Tiina ei tuntunut Nikon vaateparsi kiinnostavan, sillä hän kuikuili uteliaana temppeliin päin. Sinne menee ja tulee koko ajan uutta väkeä kysymään tulevaisuutta, Tiina sanoi. Sinä kysyit varmaan jotain tosi törkeää, vai? En ehtinyt kysyä yhtään mitään, Niko sanoi. Minä en nyt ehdi juoruilemaan kettujen kanssa, on parempaa tekemistä. Onko sinun veljesi tällä jossain? Sehän ei kuulu sinulle, jos kerran olet niin kiireinen, Timi sanoi astuen Tiinan vierellä. Kiva nähdä sinuakin taas, Niko. Niko irvisti Tiinalle ja Timille ja lähti heidän luotaan. Hän meni vähän syrjemmässä, pylväskäytävän luo, jonka suojassa räysky odotti häntä. No, saitko Simikin palasen? Räysky kysyi heti. Missä se on? Niko kertoi, miten hänet oli heitetty ulos temppelistä ilman mitään syytä. Kummallista, Räysky sanoi. Menit sisään, annoit savitaululle kirjoittamani pyynnön ja uhrilahjan temppelipalvelijalle. Ja mitä sitten tapahtui? Niko tunnusti, ettei hän ollut muistanut antaa uhrilahjaa. Ja siitä Räysky raivostui. Mitä? Oletko sokea vai muuten vain tyhmä? Katso ympärillesi. Kun nousimme vuoren rinnettä, muistutko vielä, mitä polun varrelle oli pystytetty? Niko muisti, että tien vierustat olivat olleet täynnä kaikenlaista roinaa. Oli kivisiä ja pronssisia patsaita, pieniä ja isoja alttareita ja temppeleitä. Kulta oli loistanut ja puolijalokivet hohtaneet. Kaikki ne esineet ja temppelit ja muut on tuotu tai rakennettu Apollolle ja tämän papeille, räysky selitti. Pyynnön mukana tuodaan aina pieni lahja. Ja jos Apollon papittaren ennustus toteutuu, niin jälkikäteen toimitetaan jotain isompaa kiitollisuuden merkiksi. Tajuatko nyt? Mene sinne uudestaan ja pidä lahjoitus näkyvästi esillä, vai tulenko minä mukaasi? Ei tarvitse, Niko mutisi. Häntä ei huittanut olla kenenkään komenneltavana, ei varsinkaan räysky. Nikon oli jano, ja vaikkei täällä ollut ihan niin kuuma kuin Egyptissä, niin ilma oli silti ihan liian lämmin hänellä. Niko piti tallesta. Hän oli ensin ollut innostunut Enlilin luo jäämisestä ja seikkailusta, mutta nyt hän olisi mieluiten taas palannut tylsyyttä rakastavien vanhempiensa luokse. Okei. Hän hakisi sen tyhmän palasen ja vaatisi sitten päästä takaisin kotiin. Tiina ja Timi astuivat varovasti pyörään temppeliin. Kumpikin muisti hyvin kokemansa hankaluudet Egyptissä Amonin temppelissä. Eivätkä he halunneet, että sama toistuisi. Timi tukahdutti aivastuksen. Tiinalla oli vaatteensa kätkössä sininen amuletti, jota puristamalla Ikiki lentäisi paikalle, jos ja kun tarve vaati. Irma-mummo ja Minkkinen odottivat heitä temppelin lähistöllä. Heidät sisään johdattanut vuohensukuinen apupappi kysyi aika ystävällisellä nenä-äänellä, mitä asiaa lapsilla oli Apollolla. Sisareni on tullut hakemaan noviisin paikkaa temppelistä, Tiini sanoi. Tiina puraisi huultaan. Mikael Minkkinen oli selittänyt moneen kertaan, että tässä kulttuurissa miehet puhuivat naispuolisten sukulaistensa puolesta julkisilla paikoilla. Typerä tapa, Tiina ajatteli. Yksi noviisin paikka sattuu olemaan täyttämättä,
Apupappi sanoi käännellen Timin antamaa kristallilintua varovasti sorkkakäsissään. Inanna oli arvellut sen olevan sopiva lahjoitus temppelille. Minkkisen ja internetin avulla he olivat selvittäneet, että juuri tähän aikaan vuodessa Delfoissa otettiin sisään uusia noviiseja. Tule mukaani, apupappi sanoi Tiinalle. Pyytiällä sattuu juuri olemaan vapaa hetki. Hän haluaa tavata kaikki noviisikokelaat henkilökohtaisesti. Tiina seurasi apupapin perässä sydän pamppailen. He tulivat hieman pienempään huoneeseen, jossa hän oli suunnilleen Tiinan ikäisiä ja tätä vähän vanhempia tyttöjä temppeliaskareiden parissa. Tytöt katsoivat Tiinaa uteliaasti. Apupappi viittasi Tiinaa astumaan sisään pikkuisesta ovesta huoneen perällä. Matka jatkui vielä pienempään savuiseen kammioon, jonka täytti erikoinen haju. En täällä näe mitään, Tiina sanoi, mutta apupappi tuuppasi häntä eteenpäin ja perääntyi itse pois kammiosta ja sulki oven takana. Tiinan silmät vuotivat, mutta kohta hän tottui hämäryyteen. Kettuna hän tietysti pärjäsi pelkäämättä pimeissä ja ahtaissa tiloissa. Sinäkö olet uusi noviisi? Kysyi naisen ääni kammion perältä. Tiina erotti samasta suunnasta pienen valon kajastuksen ja astui lähemmäs. Tule vain, älä pelkää. Pienikokoinen, päänsä hunnulla peittänyt nainen istui kolmijalkaisella jakkaralla savun keskellä. Valon kajastus tuli hiilloksesta, jonka päällä nainen hämmensi niin ikään kolmijalkaista pronssipataa. Tiinan kuono kertoi, että kammiossa vallitsevasta hajusta osa lähti parassa kuplivasta keitoksesta, mutta jossain oli toinenkin hajunlähde. Papittaren jakkaran takana lattialla Tiina erotti ison tumman käärän. Tyynynkö? Minä olen Pyyttiä, Apollon papitar, nainen sanoi nostaen huntuaan, jolloin Tiina huomasi hänenkin olevan kettu. Hän näytti Tiinasta vanhalta, melkein 100-vuotiaalta, mutta silmissä erottui pilkettä. Arvasin jo, että olet Pyyttiä, Tiina sanoi, ja katui samassa, että oli töksäyttänyt sillä tavalla. Mutta papitar hymyili. Kettumainen vastaus, Pyyttiä sanoi. Temppeli tarvitsee nokkelaa väkeä. Apollo pitää sellaisista. Kunhan vähän kasvat, saatat löytää tahdikkuutta. Taisinpa keksiä sinulle sopivan sisäänpääsykokeen. Kuunteletko? Tiina nyökkäsi ja meni lähemmäs Pyyttiä. Tämä kiipesi alas jakkaraltaan ja otti hunnun kokonaan pois harteiltaan. Ota tämä, Pyyttiä sanoi ja ojensi hunnu Tiinalle. Kiirrä se ympärillesi. Näin ja näin. Kipeäpä kolmijalalle. Noin hyvä. Minulla on ollut koko aamu hirveä päänsärky. Se tulee liemestä nousevan höyryn ja Apollon pyhän hengityksen haistelusta. Mene muutamaksi hetkeksi raittiin sen ilmaan ja sinä saat tuurata minua. Ymmärsitkö? Mutta älä huoli, papitar sanoi. Jos tänne tulee tulevaisuuden kyselijöitä, sano vain mitä ensimmäiseksi mieleen tulee. Ja muista hämmentää laakerin lehtiä parassa, etteivät ne pala pohjaan. Hyvä on. Tiina myöntyi. Ai niin, käärmeen nimi on Kalkos, papitar mainitsi huolettomaan sävyyn. Toivotaan, että se pitää sinusta. Ai, mikä käärme, Tiina kysyi. Mutta papitar oli jo mennyt. Niin vanhaksi naiseksi hän liikkui viikkelästi, tai sitten kammiossa täytyi olla kätketty oikotie ulos. Tiina katseli pelokkaana ympärilleen, mutta ei nähnyt käärmettä. Ja mitä papitar oli tarkoittanut Apollon pyhällä hengityksellä? Sitten hän muisti, mitä Minkkinen oli maininnut Apollon temppelistä. Tämän kammion seinässä oli rakonen, jonka kautta kalliosta pääsi sisään luontaista kaasua. Minkkinen oli varoittanut, että kaasu saattoi aiheuttaa sekavuuden tilan. Tiina ei pitänyt siitä ajatuksesta. Hän halusi aina tuntea olonsa mahdollisimman virkeäksi ja selkeäksi. Silloin hän takansa kuului sihisevä ääni. Hauska tutus, tuo sinuun. Tiina käännähti ympäri ja oli suistua jakkaralta. Hänen tyynyksi luulemansa mytty kolmijalan vierellä oli alkanut liikahdella. Minä olen Kalkos. Suurikokoinen vihreän ruskea käärme sanoi kiertäen itsensä auki kerältä. Olen Apollon temppelin pyytön. Tiina ei muistanut Minkkisen sanoneen sanaakaan mistään pyytön käärmeestä. Ei Tiina käärmeitä oikeastaan pelännyt. Ei sillä tavalla kuin häntä kammottivat kaikenlaiset hyönteiset ja muut monijalkaiset etökät. Käärmeillä ei sentään ollut yhtään jalkaa. Silti Tiina tunsi olonsa vähän epävarmaksi, kun Kalkos kiertyi hänen ympärilleen. Olet mukavan tuntuinen tyttö, Kalkos sanoi.
Kuka tietää, ehkä sinusta tulee jonain päivänä pyyttiä. Sitähän sinä haluat, eikö niin? Meistä tulee hyvät ystävykset. Sillä välin Niko ja Räyski olivat onnistuneet vakuuttamaan temppelin apupapin siitä, että he halusivat tosissaan kysyä Apollolta neuvoa. Räyski oli varmuuden vuoksi varastanut muutaman lisäisineen eräältä eväitään syömään pysähtyneeltä ohikulkijalta. Sen jälkeen he olivat marssineet temppeliin tönäten muutaman pienemmän pyytäjän tieltä. Räyski oli vaatinut suuren äänen, että hänen täytyy saada tavata papitar henkilökohtaisesti. Nikon täytyy myöntää, että Räyskyn tapa saada asioita aikaan oli ainakin tehokas. Ei kovin reilu, mutta tehokas. Heikot sortuvat ja vahvat voittavat, Räyski oli sanonut. Niin se varmaan oli, Niko ajatteli. Hän ajatteli omaa kotiaan kerrostalossa ja omia vanhempiaan, jotka viettivät useimmat iltansa olohuoneessa television loisteessa. Joskus palattuaan lähipaarista Nikon isä kertoi tarinoita ahmojen loistavista vaiheista ja suuresta maineesta. Urotyöt oli tehty ennen kuin muutettiin kaupunkiin. Nikon vanhemmat olivat arvelleet menestyvänsä vielä paremmin etelässä metsien ulkopuolella. Mutta heistä ei tullutkaan hurjasti saalistavia sitiahmoja, suurkaupungin petoja. Ja se harmitti Nikoa. Räyskö ei edes yrittänyt olla mukava Nikolle, mutta kiinnitti tähän sentään huomiota. Niko oli tottunut siihen, etteivät aikuiset juuri välittäneet, mitä hän milloinkin puuhaili. Joten Räyskyn jatkuva kärmätys joka asiasta oli hänelle uutta. Tulla nyt typerä poika, minun piti saada apuriksi, Räysky mutisi. Sinä et sentään ole kettu. Muista sitten, kun pääsemme pyyttien kammioon, minä hoidan puhumisen. Ja sinä etsit sillä välin sitä Simikin palasta. Ymmärsitkö varmasti? Joo, joo, Niko sanoi. Entä jos ketunpennut ovat jo löytäneet sen? Timi oli tullut heitä vastaan temppelistä, kun he olivat menneet sisään. Mutta missä Tiina oli? Jos Simikin pananen on ketuilla, he ovat jo tehneet osan työstä meidän puolestamme, Räysky totesi. Meidän tarvitsee vain ottaa se heiltä. Sinunkin kannattaa aina miettiä, kuka voisi tehdä työn sinun sijastasi. Delegointi helpottaa elämää kummasti. Voitte tulla keskimmäiseen kammioon, ilmoitti silloin apupappi heille. Siellä on yksi ryhmä ennen teitä. Vai niin, sehän nähdään, Räyskö totesi. Räyskö astui jykevin askelin toisten ennustusta odottavien luokse. Nämä olivat virallisen näköisesti pukeutuneita kalliissa kuviokankaissaan ja suipoissa hatuissaan. Nikon katse käväisi myös tuntemattomien käyrissä miekoissa, jotka oli laittu komeisiin jalokivin koristeltuihin huotriin. En millään usko, että teidän asianne Apollolle voi olla kovin tärkeä, Räysky sanoi suippohattuisille. Yksi heistä, arvokas leijonasukuinen herra, jolla oli kiharrettu tukka ja parta, kääntyi Räyskyn puoleen ja sanoi, me olemme Persian kuninkaan virallisia lähettiläitä. Entä, kukas sinä olet, rumanainen? Meidät lähettänyt taho tahtoo pysyä tuntemattomana, Räysky sanoi ilmeenkään värähtämättä. Mutta kaikin mokomi, menkää ennen meitä, jos pidätte itsenne niin tärkeinä. Tiina alkoi tällä välin olla epätoivoinen kalkkoskäärmeen suhteen, tämä kun ei millään suostunut kiirtymään irti hänestä. Apupappi aukaisi kammion oven ja löi pari kertaa pientä rumpua, merkiksi siitä, että vieraita oli tulossa. Kun käärme kuuli rummun lyönnit, se irrottautui Tiinasta ja palasi omalle paikalleen korkean jakkaran viereen. Muista, hämmentää laakeripataa, kalkos sihisi, ja hunnuta kasvosi. Vieraat eivät saa nähdä pyytiä, äläkä pelkää. Minä autan sinua. Tiina vetäisi hunnun kasvojensa peitoksi. Kangas oli onneksi sen verran ohut, että sen lävitse saattoi nähdä. Persialaisen valtuuskunnan lähestyessä Tiina kumartui laakariparan ääreen sekoittamaan keitosta. Huoneen höyryt tekivät hänen päänsä raskaan tuntuiseksi. Eikä hän ihmetellyt, että papitar kaipasi välillä raitista ilmaa. Muista huojua tuolilla ja puhua runomitassa. Kuiskasi kalkos vielä. Runo mitassako? Tiinalla ei ollut aavistustakaan, miten hän pystyisi sellaiseen. Korkea pyyttiä, sanoi valtuuskunnan kiharapartainen johtaja. Me olemme tulleet kysymään Foibos Apollolta. Pitäisikö kuninkaamme aloittaa sota vai ei?